Kun strategia on kiteytetty strategy one pageriksi, on aika luoda roadmappi tavoitteelle. Strategisia tavoitteita ei saa olla liikaa. 12 on maksimi sille, mitä yksi johtoryhmä voi hyvin seurata. Vältyt oravan pyörältä kolmella tavalla. 1. Käytä ketterää roadmappia. Kaikkea ei aloiteta kerralla. Päivitetään roadmappia ketterästi tilanteen mukaan riittävän useasti. 2. Eri ihmiset tekemään. Avainhenkilöt voivat omistaa tavoiteprojektit, mutta eivät välttämättä toimi projektijohtajina. Käytä muita innostuneita, he kehittyvät. 3. Toteuta tavoitteiden projektit sprinttifilosofialla, ei vesiputousmallilla. Työpinosta priorisoidaan tärkeimmät tekemiset seuraavan 2 viikon sprinttiin. Kun priorisoit seuraavalle sprintille juuri oikean määrän tekemistä, ei tarvitse kantaa muita töitä olkapäillään. Älä yritä liikaa, huomaat nopeasti, mihin rahkeet ei enää riitä. Siitä oppii ja niin hyvää tulee.